Joo. Päätin, että mä lähden mieluummin käymään tuolla BO3, kun mä kattelin, että me ei ensinnäkään enää päästä peliin tuolla 3v3-systeemillä. Ja mä kyllä epäilen, että tässä tulee käymään aika huonosti, mutta meikä höpöttelee tässä jotain. Niin, se on menee hyvin mennä. Vedettyy tänkin. No niin, lähti FFA 1 ja tuli Skyjacker. Ja tosiaan, tää on hardcore FFA, mä en porukka vaan selittää jotain, että niinku, että tää on kuulemma helpompaa ja bullshittia, mitä mä en usko oikeesti. Mut sen takia mä olisin nyt vaihaa oikeesti kokeilla tätä, että vedetään tolle KN4, vittu joo. Katso, kun täältä kattoo lobby leaderboardsia, niin... Mitä? No okei, no ei. Joo. Mut ei, vittu. Tuli niinku 3000 tappoa tässä. Eli tää on pelannut ennenkin. Tääkin on pelannut ennenkin. Niin kyllä toikin joo. Tästä tulee käymään huonosti. Oi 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 oi. Ja avataanpas nopea tästä. Kerkeekö näkyy? Sen mä eikin saa noista bokseista mitään. Mä aina avaan vaan noita commoneita, kun mä jaksan venaan reiriä 30, enkä mä vittu kyllä maksais noista oikeat rahaa yhtään, että tää on tää mun perussensitivi, mitä meitsi pitää tryhardaamisessa. Ei jumalauta. Oi, saatana, et kuoli helposti. No niin. Sitä itse säävit. Come on! Yes. Uhu! Ei, ei näin. Joo, no niin. Jumalauta, miettikää UAV:ksi sais. Ei! Moni ei muuten tiennyt oikeestaan tätä juttua. Niinku ei tätä vaan, siis että tässä pystyy mennä tälleenkin. Toiseen, miten sä tonteet? Onks toi tullut patchin mukaan? Mä sanon, että ei vittu, tää on ollut koko ajan tässä. Niinkö, et se on ollut ihan aina tässä. Joku LMG kädessä nappipohjas heiluu täällä vittu silleen tulkee tänne. Oi vittu, vittu. Vittu oikeastaan, se niinkö... Saatana. No ei, toi oli triksot klassi. Kokeillaanpa tätä sitten, kaverit. I'm still alive, nigga. Sniputtaminen oikeesti, se on ihan hauskaa tässä pelissä, GVs. Mut se on hirveen kiva silleen, että kun ei jaksa pelaa yksin. Jos pelaa jonkunkaan niinku, et fiidaa, sniputtaa, niin se on kivaa, mutta sit niinku yksin pelaaminen ei oo kyllä niin hauskaa tässä pelissä, ei yhtään. Joo, eikö tää video tässä, kiitos kun et katsoit tän video, likeä, kommenttia ja subiikin kelpaisi. Let's roll, morjes! But I don't really care, I'ma get the fuck up out of here. Fuck this shit, I'm out.